Moikka taas! Miten teillä on viikko alkanut? Mulla on siis ihan törkeen hyvä fiilis. Mä olin nyt viikonloppuna juoksemassa ton puolimaratonin HCR ja vaikkei ihan päässyt siihen aikaan, mihin olin alun perin halunnut, niin paransin edellisestä ajasta huomattavasti. Et huikeeta ja ensimmäinen 10 kilometriä meni ihan hujauksessa. Tuntui tosi helpolta ja mulla oli tosi hyvä vauhti ja ihan aika lailla hipoennätyksiin se ensimmäinen femma, mutta sitten tunnetusti siellä loppuun kohden, niin siinä 5-16 kilsan hiukoilla niin alkoi sitten tuntumaan jaloissa ja mä olin, niin kuin mä aikaisemmin joskus on sanonut, niin aika paljon vähemmän olin nyt käynyt tosiaan juoksemassa, eikä mulla ollut sitä salitreeniä tässä nyt, että siitä olisi voinut hakea vähän just sitä räjähtävyyttä siihen hommaan. Et mä ajattelin nyt, että jos tässä katsoisi vähän seuraavaa puolikasta, mihin menisi, että voisi vaikka mennä tekemään kunnon porrastreeniä tai mäkitreeniä. Mä semmoista lyhyempää settiä, saisi sitä räjähtävyyttä siihen. Mutta parempi fiilis kuin viime kerran jälkeen, ei todellakaan yhtä väsynyt. Ja lauantai menikin sitten siinä, että koko illan sitten aika lailla olin kotona ja söin ja kävin saunassa ja vähän venyttelin ja söin vähän lisää ja katoin sitten vielä lätkää siinä. Että oli kyllä tosi hyvä päivä ja pääsi paremminkin kävelemään sen jälkeen, ettei ollut jalat tukossa. Ja sitten kun paikallaan ei viitti olla, niin kävin tossa jo vetämään pumppitreenin eilen. Tein kevyemmillä painoilla jalat, mutta muuten sit aika lailla noin normisettiä sitten. Ja sitten tänään tulin just itse asiassa lenkiltä, mikä oli ihan tarkoituksella palauttava. Ja mulla on ihan sairaan hyvä fiilis. Siis mä tein sen oikeasti sellaisena palauttavana, että mun vauhti ei ollut ehkä, mitä mä sanoisin, 7-8 kilsaa tuntivauhti. Ihan semmoista tosi rauhallista. Ja siis tuolla on niin huikea sää ollut tänään. Siis aurinko paistanut, töissäkin jo ensimmäiset parvekekahvit. Siinä katsottiin merta ja nautiskeltiin auringosta. Niin ajattelin, että se olisi ihan tosi väärin, että jos tulee kotiin, että jää sisälle sohvalle makaamaan, niin oli pakko sitten lähteä juoksemaan. Ja no ei se nyt ihan lyhyeksi se lenkki jäänyt, että mä ajattelin, että kun on näin nätti, että haluan vähän päästä luontoon, niin juoksin tuosta tutuksi tullutta reittiä ja kiersin Seurasaaren ympäri ja sitten tulin taas takaisin tähän kotiin, niin ihan sairaan hyvä. Siis ei tullut oikeastaan pahemmin edes hiki, muuta kuin jossain sitten vähän mäissä hengästy, että meni semmoista vauhtia kuitenkin, mutta muuten niin sellaista nautiskelua vaan ja ihaili sitä auringonpaistetta ja kävi just semmoinen sopiva tuulenvire. Mut nyt on sitten ihan törkeä nälkä. Mä heitin ton uunin jo päälle ja laitan sinne vähän bataattia ja broileria. Pääsee sitä syömään ja käyn suihkustossa ja sit vähän venyttelee ja sit huomenna on menossa kavereitten kanssa syömään ulos. Yhdellä on synttärit tänään jopa, onneksi olkoon, niin juhlistetaan sitä sitten siinä samalla. Ja tulee sitten välipäivä näihin treeneihin, niin ihan hyvä toisaalta nyt kun tosiaan juoksi ton pitkän matkan, että siis se viimeinen kilometri siinä puolikkaalla oli ihan yhtä tuskaa, että onneksi oli noin kaverit matkalla kannustamassa, niin sai siitä vähän semmoista tsemppiä, se oikeasti tuli ihan tarpeeseen ja noin. Mutta ei tässä mitään, mä hyppään tonne suihkuun ja hyvää viikon jatkoa kaikille ja nähdään taas.